Tervetuloa Virvatulille. Moni on varmasti kuullut erilaisia kansantarinoita eri puolilta maailmaa, jopa eri puolilta Suomea. Joistakin on vain muutaman sanan mittainen maininta netin syövereissä ja vanhoissa pölyissä kirjoissa. Osa kulkee vain suullisena perintönä sukupolvelta toiselle. Ennen vanhaa kylät, kaupungit ja tiet olivat pienempiä ja metsät vielä syvempiä kuin nykypäivänä. Vain pienet jalan mentävät polut läpäisivät näitä suuria usvaisia metsiä, ja nekin lähes vain raapaisivat reunoja. Erityisesti suomalaisilla on sanottu olevan syvä yhteys metsiin, joka kumpuaa jostain ammoisista ajoista. Joissain näissä tarinoissa puhutaan suurten syrjäisten metsien ja suurten suoalueiden läheisyydessä koetuista oudoista ilmiöistä, virvatulista, aarnivalkeasta tai vaikkapa aaretulesta. Nimityksiä on monia. Sitä on kuvailtu liekin kaltaiseksi valoksi kuin kynttilä tai soihtu, joka heiluu, vaappuu tai liikkuu muuten vain ympäristössä. Se tuntuu vangitsevan sitä tarkkailevan katseen ja herättää suuren tarpeen seurata sitä. Se saattaa pysyä paikallaan tai hävitä vain vaihtakseen paikkaa, jos sitä yrittää lähestyä. Sanotaan sen jopa hävinneen, jos sen tarkkailija on ollut kovaääninen. Euroopassa on yleisesti uskottu niiden olevan henkiä tai jonkin olennon kantamia lyhtyjä pimeydessä. Näiden olentojen on uskottu johdattavan ihmisiä turvalliselle tielle tai esteen eksyminen. Niihin liittyy useita myyttejä, mutta Suomessa on myös uskottu niiden merkkaavan aarteen sijaintia. Tällä kertaa haluankin jakaa oman henkilökohtaisen kokemukseni, joka sijoittuu syvälle suomalaiseen metsään. Joten käykäähän nuotiolle ja kuunnelkaa tarkoin. Tiilikkäjärven kansallispuisto. Minä ja kaverini liikumme paljon luonnossa ja välillä suunnittelemme reissuja pitkään ja hartaasti jokaisen yksityiskohdan huomioon ottaen, tai välillä hetken mielijohteesta saatamme lähteä viikonlopuksi täysin sattumanvaraiseen paikkaan ilman mitään suunnitelmaa. Rinkka auki, vähän vaatetta, makuupussi, ruokaa sekä veitset vyölle heilumaan ja ei kun menoksi. Tämä kerta oli jostain välimaastosta, ehkä kuitenkin lähempänä spontaania reissua. Päätimme yhden samassa kaupungissa asuvan kaverini kanssa lähteä viikonlopuksi eräilemään, koska viime näkemästä oli pieni tovi. Hetken aikaa karttoja katsottuamme päätimme suunnata Rautavaaralla sijaitsevaan Tiilikkäjärven kansallispuistoon. Tuo syrjäinen kansallispuisto on tunnettu hienosta suurista hiekkarannoistaan, joita on pienempiä ja suurempia siellä täällä. Ehkä tunnetuin tällainen ranta on nimeltään Venäjän hiekka. Varsinkin kesäisin se on monen vaeltajan suosima kohde. Hienon luonnon lisäksi alueella on myös muinainen Kalmoniemen kalmisto, joten ihmeteltävää riittää. Alkuperäistä lähtöpäivää joudumme viikolla siirtämään eteenpäin aikataulujen ja varustehankintojen takia. Lopulta kuitenkin lähtöpäivä oli tiedossa ja lähtisimme ajamaan kohti kohdetta perjantai-yöllä. Niin lähtöpäivä sitten lopulta koitti ja odotin kaveriani, joka oli tulossa minut hakemaan töittensä jälkeen. Lähdimme liikkeelle noin vähän 11 jälkeen ja oli jo täysin säkkipimeää ja keli oli aika viileä. Onneksi kaverini auto oli mukavan lämmin. Matka alkoi oikein mukavissa tunnelmissa. Ensimmäinen illan outo tapahtuma oli tapahtunut kaverilleni hänen viedessä työkaveriaan kotiin. Talo oli syrjässä ja lähimailla ei ollut muita taloja. Tie oli syrjäinen, mutta kuitenkin varustettu katuvaloilla. Noin 5 minuutin päässä talolta he olivat nähneet yhden katuvalon alla jonkun seisomassa. Se oli arviolta keski-ikäinen nainen vaaleassa yöasussa. Hän oli vain seisit paikallaan valon alla täysin liikkumatta. Lähistöllä ei näkynyt autoja tai muutakaan, mistä tuo nainen olisi voinut tulla. He pitivät sitä outona, ja kaverini oli aikeissa pysähtyä takaisin tulla matkalla kysyäkseen, onko kaikki hyvin. Kuitenkaan tuota naista ei enää missään näkynyt. Tuo nainen olisi voinut ainoastaan kadota viereisen metsään, tai sitten joku oli nokkunut hänet kyytiin. Outoa tuosta tekee tuo täysin säähän sopimaton vaatetus sekä syrjäinen sijainti. Tapaus oli outo,
ja pohdimmekin sitä hetken ajomatkalla. Jatkoimme kuitenkin sen jälkeen olkia kohottaen reissuun. Pääsimme perille auton jättöpaikalle ilman ongelmia noin keskiyön tienoilla. Taivas oli pilvetön ja keli rapsakan viileä. Päätimme myöhäisen saapumisen takia jäädä ensimmäiseksi yöksi muutamin kilometrin päässä olevan autiotupaan, jossa olisi vain vapaa. Saisimme näin levätä tarpeeksi sekä hieman lisää aikaa ihan vain paikan päällä oleskeluun ennen nukkumaan menoa. Autiotupa sijaitsee lähellä järven rantaa, ehkä noin 50 metrin päässä. Kuljimme pimeitä polkuja kahdestaan otsalampujen valaistuksella ja juttelimme samalla niitä näitä, kunnes saavumme kohtaan, jossa polku haurautuu oikealle ja vasemmalle. Vasen reitti olisi vienyt meidät pidemmälle reitille pois autiotuvan luota, joten luonnollisesti käännymme polkua oikealle. Juuri käännyttyämme polulle huomasimme vasemmalla taskulampun valon, joka sammui välittömästi meidän osoittaessa valomme siihen suuntaan, sekä sanoessani, katso, tuolla on joku. Tuo henkilö oli tulossa meitä päin, mutta valon sammumisen jälkeen ei ketään kuitenkaan koskaan näkynyt. Hieman outoa, että joku halusi kävellä täysin pimeää polkua, koska ilman valoa ei itensä nähnyt ollenkaan. Valonsa tuo henkilö ei myöskään koskaan enää sytyttänyt. Jatkoimme kävelyä, eikä aikaakaan, kun aloimme nähdä autiotuvan ympäristöä. Ensimmäisenä puuliiterin ja sen jälkeen autiotuvan. Pidimme ääntä tullessa. Jos autiotuvassa joku olisi sattunut olemaan, jotta sen asukki tietäisi meidän tulevan. Tuvan oven säppi oli ulkopuolelta kiinni, joten saisimmekin tuvan yöksi itsellemme. Tupa oli aika pieni ja siinä oli vain 2 puista laveria nukkumista varten. Kamina oli keskellä tupaa perällä laverien välissä. Purimme hieman varusteitamme ja laitoimme molemmat pelit valmiiksi. Näin ollessamme rättiväsyneitä voisimme helposti käpertyä makuupusseihin unten maille. Sytytimme öljylampun, jonka olimme tuoneet mukanamme, sekä laitoimme tulen kaminaan. Autiotuvat ovat onneksi yleensä pieniä, joten ne lämpivät nopeasti mukaviksi. Hämärä valaistus sekä rätisevä kamina ovat hieno yhdistelmä tuomaan tunnelmaa. Aikamme höpisimme niitä näitä ja söimme jotain pikkupurtavaa. Päätimme lopulta käydä pihalla tutustumassa ympäristöön, vaikka pimeää olikin. Ilman valoa ei etensä nähnyt juuri ollenkaan, ja täytyi kävellä varoen. Halusimme käyttää valoa mahdollisimman vähän, jotta yönäkömme ei kärsisi, emmekä muutenkaan halunnut herättää turhaan huomiota. Varsinkin kun aikaisemmin joku oli liikkunut tuvan lähistöllä ilman valoa, joten hän huomaisi helposti missä olisimme. Seisomme pienellä hiekkarannalla ja huomasimme kaukaisuudessa järvellä päin oranssin valon. Aluksi ajattelimme, että onpas vastaranta lähellä, kun niin selvästi näimme valon. Kun sitä tarkemmin seurasimme, se näytti lepattavan kuin liekki. Siitä tuli mieleen isoka kynttilä tai öljylamppu, mutta liekin väri oli enemmän punertava. Oli täysin hiljaista tuulen suhinaa lukuun ottamatta. Mietimme, kuka siellä oikein liikkuu punaliekkisen kynttilän kanssa. Sitten aloimme kiinnittää huomiota tuon liekin liikkeeseen. Se ei vaan pysynyt paikallaan tai liikkunut yhteen suuntaan, kun joku kulkisi polkua pitkin. Sen liike oli outoa. Sitä voisi kuvailla vaappuvan heiluaksi. Tässä vaiheessa kaivoin puhelimen taskusta ja avasin kartan. Kummallekin yllätykseksi se oli pieni tasainen saari, jossa oli metsää ja siinä ei ollut yhtäkään rakennusta. Lähin ranta saaresta oli noin 150 metrin päässä. Tuuli oli ajoittain napakka ja ilman ja veden lämpötilat hyytävän kylmiä. Tuvasta meillä oli näköyhteys järvelle, joten olisimme huomanneet, jos joku siellä olisi liikkunut valon kanssa. Vesi aaltoi voimakkaasti, joten oli erittäin epätodennäköistä, että kukaan tuolle saarelle olisi voinut pilkkopimeässä veneellä ilman valon lähdettä, taikka sitten uida. Teimme johtopäätöksen, että ei sillä kukaan ihminen voisi olla, ja aloimme harkita muita vaihtoehtoja. Aluksi ajattelimme, voisiko se olla jonkin sortin auringossa latautuva valo, joka öisin itsestään kytkeytyy päälle, ja joku olisi jättänyt sen narun roikkumaan. Sitten kiinnitimme huomiota, kuinka se liikkui välillä
erittäin nopeasti ainakin 10 metriä sivusuunnassa ja tuon aikana maanrajasta ainakin 3 metrin korkeuteen ja takas alaisin useita kertoja. Välillä se huojui pitkään paikallaan, aivan kiinni maassa. Ihminen ei moisen liikehdintään pystyisi, varsinkaan siinä maastossa. Tilanne ja tuo näky ei mielestämme ollut mitenkään uhkaava taikka pelottava, vaan äärimmäisen mielenkiintoa herättävä, ja keskustelimmekin, voisiko tuonne viikonlopun aikana mitenkään päästä katsomaan. Yhtenä teoriana pidimme myös kauko-ohjattavaa dronea, mutta suulimme senkin laskuista, kun yhdenkään akku ei kestäisi niin pitkään, mitä se siellä oli. Ihmettelimme sitä pitkään ja vaan istumme rannalla tuijottaen. Koitimme kuvata tuota ilmiötä, mutta sen ollessa pitkällä ja yön ollessa hyvin pimeää, emme sitä kunnollista kuvaa saaneet. No, tässä kuitenkin paras kuva, jonka siitä saimme napattua hieman suurennettuna. Lopulta väsymys kuitenkin alkoi voittaa meidät molemmat ja palasimme lämpöiseen tupaan. Lopulta nukahdimme. Aamulla ensimmäinen asia, mikä tuli mieleen, oli tuo iltainen kokemus, ja suuntasimmekin katseemme tuonne saarelle nyt päivänvalossa. Ei veneitä, rakennuksia tai ristin sielua. Saari oli tasainen ja ei vilaustakaan valosta. Lopulta jatkoimme vain matkamme edelleen ihmetellen. Vietimme toisella puolella tuota kansallispuistoa vielä yhden yön, mutta mitään normaalissa poikkeavaa ei tapahtunut koko loppureissun ajalla. Harmiksemme emme myöskään muistaneet lukea tuvan vieraskirjaa, ja sitä, olisiko kukaan muu nähnyt vastaavaa. Eikä tainnut tulla kirjoitettua mitään vieraskirjan itsekään. Emmekä koskaan voi tietää, minne pienetkin päätökset ja käänteet elämässä meitä johdattavat, tai minkä ääressä havahdumme lopulta seisomaan. Oliko se kenties virvatuli, vai jotain, minkä tiede pystyy selittämään? Päättäkää te itse, mihin uskotte, ja no muutenkin. Ihmiset toisaalta olivat vain ennen paljon tietämättömämpiä kuin nykyään. Vai olivatko?